Suomen miesten lentopallomaajoukkue treenaa parhaillaan Kuortaneella italialaisen päävalmentajan Mauro Peruton johdolla Moskovan ja Pietarin syyskuisia EM-kisoja varten. Kisoissa on mukana 16 joukkuetta ja Suomi pelaa Moskovan alkulohkossa Italian, Kroatian ja Bulgarian kanssa. Ennen EM-kisoja Suomen ja Espanjan lentopallomiehet astelevat Laihian uuteen monitoimitaloon hiomaan EM-kuvioita 30. elokuuta. Maaottelussa tulee varmasti mielenkiintoinen, sillä Espanja on Euroopan liigan mestari ja Suomi sijoittui upeasti toiseksi omassa maailmanliigan alkulohkossaan suuren Brasilian jälkeen. Maajoukkueen kapteeni Tuomas Sammelvuo odottaa Laihian historiallista maaottelua innostuneena. Mielin lähdet tähän Laihian maaotteluun. Kiva tulla sinne. On jo kuultu etukäteen, että sali on täynnä siellä ja meillä viimeinen mahdollinen harjoitusottelu ennen EM-kisoja, niin tosi kiva on tulla sinne pelaamaan. Mitä tiedät etukäteen Laihiasta? No Kunnari Ollilta on kuullut asioita siitä, muuten en tiedä hirveästi. Tietysti vitsejähän Laihiasta liikkuu paljon ja Laihian lujattaret toki tietää, että se on tunnettu seura Suomessa ja mielenkiinnolla odotan sinne tulemista. Suomi on treenannut Kuortaneella ahkerasti elokuun alusta lähtien. Espanja liittyy suomalaisen harjoitusvastustajaksi elokuun lopussa Laihian maaottelun alla. Tällä hetkellä Suomen mieslentopalloilu on vahvassa myötätuulessa. Myös Sammelvuo on tyytyväinen nykytilanteeseen. Suomi on vihdoin noussut kohti maailman kirkkainta huippua. No vahvassa nosteessa, että maailmanliigassa hyvät tulokset maajoukkueen puolesta ja maajoukkue on se aina se lippulaiva, minkä perusteella oikeastaan se taso mitataan ja totta kai myös seurajoukkueet sitten talvella, että vahvassa noususuhdanteessa näkisin.